Oi, nyt me pelataan Agariota. Kännykällä kaiken lisäksi. Jolo! Elikkä tää on Agar.io for real kännykälle. Ok, elikkä mä pelaan tätä sellaisella ohjelmalla periaatteessa striimaan tätä myös samalla. Joten jos joku followaa, se tulee näkymään YouTubessakin. Vittu. Joten GG. Mutta mä striimaan tätä samalla niin, että ne, jotka ei oo sun channel, come to my channel, come here. Oh, Brian, come here. Kiitos Brian. Reddit, nope. You evil bastard, no. Joten tää niin kuin te tiedätte netissä olevan Agar.io on. Eiku Agar, ei. Niin. Mä saan tän lukiton. Eli kaikki nyt tietää Agar.ion. Älkää jääkö Agar.iossa, älkää please. Moro veli, sielu, ei elä. Mitä? No, Earth. Let's team. Earth, don't eat EA. I will eat EA. Oh my god, NHL, moro. Mikä söiks mä vahingossa EA:n? Japani, ei. Mitä? Ei toista ollut Japani, siinä oli vaan merkkejä. Mä sille, Viiva ja Japania. Of course. Tää on niin mukavaa, kun tässä ei oo ääniä. Niin. Ei oo ääniä. Ei. Nyt on Nyt on turvalla paha mieli, kun ei oo ääniä. Jos joku yrittää kommentoida Twitch-chatissa, se, että pitää käyttää, ei Espanja. Niin, joo. En minä tiedä, Spain. Selkäranka. Aivan sama, ei kiinnosta. Niin, ja se yrittää lähettää mulle jotain, niin mä en voi nyt vastata. Koska se ei tuossa auki, mä en sitä avata ja... England don't eat poker face. Thank you. You can come inside. Come inside me. Oh, Afgani. Syö. Oh, ruokkikaa minua. Feed me. Feed me, Earth. Syljänen. Oh, Earth. Thank you, Earth. Oh my god, I'm bigger. Let me be inside that little Unneb! Oh my god, I'm funny. Oh shit. Tää on paras taktiikka. Laittakaa teidän cruisori. Mä oon 11. 5 sekunnissa mä muutuin 19. Nice. Hyvä Suomi. Mars, tule sisään, niin Mars. Oh, kiitos. Tää on vähän vaikeampi sitten kahdella näemme. Koska mä en oo pelannut ikinä tätä. Oh, kiitos. Olet sisälläni. Come inside me. Daddy is sorry, rauski preferenssi. Feed me. Oh, kiitos. Ei mua ois tarvinnut, en mä niinku mitenkään, mut... Mä nyt noin suoraan tuutta. Tai sit sillä vallakas. Mitä? No! Oh, kiitos. Let's go here. Come inside me, Dots. Oh my god, feed me.
Feed me! Oh my god, no! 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 Go away! Tää on paskempaa. Anteeksi, tää menee YouTubeen, mutta tää on kakempaa kuin... What? Tää on kakempaa kuin se... nettiversio. No ok, mä kyllä uskon, että se on helppoa pelata sitä kännykällä. Niin. Mutta ei ole se. No ok, on se. No kun tää hiiri. No ok, sehän toimii sormimaisesti, että jos sä käytät pelissä yhtä sormea, samoin kun sä käytät tätä hiirtä. Mutta jos sulla on 2 sormea käytät esim, toista käytät noihin jakautumiseen ja toista käytät tohon niinku ampumiseen erikseen. Niin silloin sä käytät mitä useammin kahta. Oh, thank you. I need that. Blue. Blah. Blue. Blue. Come here. Sorry, mä puhun englantia. It's inside me. It's inside me, I need to speak English. Come here. Your maker has come. Mä voisin syödä tonne, mä en jaksa. Mä olen niin iso ja laiska. Oh, come inside, thank you. Pientä aamupalaa. No kiitos. Nää vaan tulee sille, jolo, haluuks että sä syöt, mutta ole hyvä. Mitä? Little purr. Kohan mä oon kuvannut. Ei oo mitään tietoa, mutta mä kuvan tätä sellaista 15 minuuttia ehkä. Jotkut YouTubettajat ei vaan tajua, että sä voit tehdä yli 15 minuuttia pitkiä videoita. Jos sä vain konfirmaat sun accountin sun YouTube-settingeistä, jos ette tienneet hermannit. I'm coming for you. Mä yritän saa shortcutteja tähän. Se kohta alkaa vetää jotain World Dodges. No! Go away! No, Earth! Oh, thank you, Russia. Earth, you little... Eat those! You welcome. Earth, you come... You little biscuit. Mä oon saman kokoisia. Miksi sä lähtee mua karkuun? Oh my god, sä teekö mua korkeampi? Tässä on minua korkeampi, niin se on silleen... I don't know. Mä en tajua, että onks tää siitäkin, että tää on kännykkäversio. Mutta kun tää välillä vetää kauheita FPS-loppeja. Mä en tiedä. Hei! Miksi mä menin Splitteriin? Miksi mä yritin edes mennä Splitteriin? Splitteri on paha! Splitteri. Miksi? Splitteriselli. Splitteri. Kiitos. Splitteri, kiitos lahjoituksestanne. Splitteri! Oh my god! Run! Ja sit mä oon yhtäkkiä 12. 13. Run! Run! No! Mä en voi in theory kirjoittaa. Sen ei pitäisi olla siitäkin eli se ei oo näppiksestäkin, koska tämä on kännykkäversio. Mutta joo, mä näytin teille, että miten... Ei mua kiinnos, että mikä on miniklipin tekemä Agar.io for phones, eli tää meni, en mä tiedä, pari minuuttia. Joten tässä oli Agar.io kännykälle, mä olin 10, joka olisi nettipelissä niinku
mä pääsin sinne listalle, että kaikki näkis, että mä oon 10. Oliks mä jossain vaiheessa jopa 9? Ei oo tietoa. Kiitos, että katsoitte. Muistakaa tykätä, supata, kommentoida, jos ette mitään niistä vielä tehneet. Voitte tehdä yhden niistä, tai olla tekemättä mitään näistä pitänyt ollenkaan. Joten me näemme sitten seuraavassa videossa, striimissä, missä liian. Moi moi!